edelleenkin. Elikkä sumua on ilmassa. Siinä on skootterityöt, ei aivan onnistunut, mutta jatketaan. Täällä nyt kävelen ja puutarhaa. Sitten mennään tänne ja ei ole näköjään meidän komposti vielä pihalla. Siinä on meidän kesäkurpitsat. Ja siellä on takapiha, jonne nurmikko on kasvanut ihan mukavasti. Vielä siellä jotakin kasvia pukkaa päälle. Tässä nämä heinätupot on tullut niihin paikkoihin, missä on ollut ennen viinikönnöksiä. Sieltä virtaa vettä tuohon pintaan, niin näkee kuinka paljon paremmin kasvaa, jos siinä on hyvin saatavilla vettä.